Joka sinisä, niin ne on taatusti hyvän näköisiä. Joo, kyllä, kyllä, joo. Katsotaas. Niin, elikkä näin kun ajatellaan, niin millä perusteella me lähdetään hakemaan tätä näin sonnilistaa, niin kyllä me lähdetään täältä syntymäpainosta, eli se kohtuu syntymäpaino ja syntymäpainoindeksi, niin ne on ekamaisia semmoisia tärkeitä asioita siihen. Ja sitten myös samaten, että sitä lihakkuuspisteet, mitä Jussi on arvostellut sitten taas, kun he on punninnut näitä, niin se on niin kuin yksi semmoinen pieni vinkki, eli saataisiin taas sitten teuraspaino ja luokitus kohdalle ja sitten se taas siinä kukkarossa vaikuttaa. Joo, me tehdään sillä tavalla, että me ruksataan täältä ne, mikä olisi meidän tilassa sopiva. Ja sen jälkeen, kun me mennään sinne paikan päälle katsomaan sit näitä sonnipoikkia, niin sitten meillä on kova vääntö, että sitten tulee tämmöinen ulkonäkö ja muu, että tietenkin sen täytyy olla lihaksikkaan näköinen ja sen täytyy olla, mutta sitten jos siellä sattuu olemaan, nämä ei vaikuta, sais vaikuttaa, mutta sitten jos siinä on jotain persoonallista, niin sitten se on hyvin nopeasti meidän suosikki kyllä, että sitten on laput ylhäällä siinä vaiheessa, että tämmöinen kaveri meille. Nevada. KV Nevada. 3 700 €. 37 tarjottu. 38. 4 000 €. 4 000 tarjottu. 4 000 ensimmäinen toinen. 4 100 kolmas kerta. Numero 3.